alaspäin on paljon helpompi kävellä. Se on mahdoton päästä noin pitkälle. Nyt mä haluun naapuun. Ei sitä tarvitse liikuttaa. Eihän tarvitse kuvat sitä samaa kohtaa, mitä troppia vaan. Ja sit tökkii se kuva, jos sä liikutat sitä. Itse, kyllä mä sit... No sit mä menen paljon kauemmas jo. On. Ei ollut paha. Mä tulin ihan liian matalalta. Haluut sä mennä? En mä millainen toi? Jos sä et mene, niin mä menen vielä kerran tosta korkeammalta. No, en mä mene. Yritä joku temppu nyt. Kastaa vähän lunta tai älä. Ei mitään. Se on aika passeli, kun menee lauta. Passeli. Oliko sitä haet pulkka? Se oli aika uuno. Vedä pulkalla. Ai toi. Tästä ihan matalemmasta. En mä osaa mennä tolleen sivuuttain. No? Ootko valmis? Jop! Ootko valmis? Jop! Mä tuun. Jop! Tää näytti jotain sitä cleaning cassette hommaa. Ehkä se kuvas, ehkä ei. Kyllä se kuva. Vedetäänkö tuolta? Seuraava. Tuolta hei. Joo. Haluut sä mennä eka? Joo. Konsta, otat sä mun snoukammakulitan kameraa? No jos Ville kerran droppia kaipaa, niin tuolla se saa. Kivasti lunta. Ootko valmis? Tää on vähän killissä tää alku. Tossa on sitten kiviä. Joo. Hei, tuolla on se droppi. Niin onkin. Ja seisot sinne. Mä vedän toista. Kuvasit hyvin. Oot sä valmis? Joo. Noniin, mennään. Joo. Vitsi, se oli hurjaa. Oliko? Joo. Lähtikö se jo? Lähti. Älä heitä kivi tonne. Missä se on? Se on tuolla noin. Hei.
Ei tästä pystynyt kuvaa tätä roppia. Tästä on suora linja. Joo. Ville, kamera. Ei mä vedä. Et pidä sit kaula ympäri. Joo. Kuva hyvin. Hyppäät säkin. Saarni eka Ville. Toi Konsta-kuva. Okei. Konsta. No. Hyvä kuvauskulma on tuolla. Älä Missä mä- käytä sit Konsta paljon zoomia. Tai siis yhtään. Okei, sitten. Konsta tuolla. Kato. Tosta nyt mä olin äsken seisomassa. Mä vedän tästä. Tuutta Ville tästä. En mä mistään sieltä päin. Älä nyt tee lisää jälkiä. Mä hyppään tästä. Okei. Jos mä hyppään... Ota zoomia. Zoomit pois. Okei. Valmis? Joo. Oli aika hullu. No sämylkin. Vitsi, kun koko ajan meidän tippu. Ollako? Ei. Toi pitää saada kuivaksi toi linssi. Oho! Sä Sä kuvaat nyt eka mun, sit mä kuvaan teidän kahden. Joo. Sit vedetään äkkiä. Pitää keksiä hyvä paikka, mistä mä tuun. Tästä. Tästä. Mä tuolta lähden ja tästä. Tossa ei oo kyllä... Minkä sä vedät? Mä teen. Mä vedän paljon. Onko? Joo. Nyt on mun vuoro. Joo. Pääsin pystyssä. Nyt alkoi pelottaa. Tulee. Älä vedät mitään voltteja. Mä vedän 108. Se on hyvä temppu. Vitsi. Tossa se telinen aarni. Etsi tota. Saanko mäkin vähän?